Viimeisten 8 päivän aikana mä oon testannut, voiko omaa kylmyydensietokykyä parantaa ja kuinka nopeasti. Ai. Se on mukava vikku sunnuntai-uinti. Tänään ei oo sunnuntai. Olen lukenut tätä kirjaa tässä. Noin viikon harjoittelun jälkeen ruskeaa rasvaa on jo sen verran, että sillä on vaikutusta aineenvaihduntaan. Elimistösi alkaa valmistaa ruskeaa rasvaa ja kasvattaa mitokondriovarastoja. Ruskea rasva alkaa polttaa valkoista rasvaa verestäsi, kun ruumiin lämpöä pitää nostaa. Tässä puhutaan 15 minuutin päivittäisestä harjoituksesta. Ensimmäisen päivän tavoite oli asettaa jonkinlainen pohja. Se tarkoittaa sitä, että avannossa tavoite oli olla semmoinen keskimääräinen aika, että ei ole hirveän huono olo, mutta kuitenkin, että vähän puskee itseään olemaan. Tämän johdosta myöhemmin on helpompi arvioida, miten oma kylmäsietokyky on kehittynyt. On se kyllä jäätävää. Seuraavina päivinä luvassa oli talviretkeilyä ja siellä aseina muun muassa kylmä ilma ja lumi. Käydään vähän lumisukeltamassa. Alright. Oh man. No sä menit jo. Mä menin jo. Sun keho ei rupee tärisee. Ainakin sun jalat kuolee. No mä oon nyt ollut jo hetken. Mieti ihmisiä 1000 vuotta sitten. Ne on elänyt ihan samanlaisissa kylmyyksissä, ilman takkeja, ilman lämmitystä, ilman kenkiä ja ne on pärjännyt. Jep. Joku suomalainen sotilas oli eksynyt niin kun jouduttiin sieltä porukasta, kun sen kaveri tiesi, että se on tarkka ampuja. Piti sammua melkein. En päästy varmaan ehtiin. Pikattuu. Päivä on numero 5. Eilen oli kiireinen päivä. Arkipäivä, niin mä kävin kylmässä suihkussa. Nyt kun ollaan silleen vähän yli puolivälin, niin kiinnostaa, että tuntuuko avanto vähän jotenkin helpommalta. Tosta vähän alempaa. Seuraavien avantokertojen aikana oli tarkoitus systemaattisesti kasvattaa omaa aikaa avannossa. Ihanaa, että sä jaksat olla, mutta... Ehkä se oli hyvä tähän. Moro! Tervetuloa! Hienot setit. Kirjassa puhuttiin myös urheilemisesta kylmässä. Tätä tulee kyllä tehtyä ihan säännöllisesti talvella, että juostaan pakkasessa. Että on tietysti varmasti yksi tapa kehittää kylmänsietokykyä ja kylmässä toimimista. Vaatteet vaihdettu juoksulta ja sit mennään avantoon. Vitsi mikä tuuli. Tää tekee tästä niin paljon epämukavampaa. Sään kylmentyminen tietysti toi myös oman haasteen avannossa käymiseen. Noniin, toka vikapäivä suoritettu. En sano, että olisi ollut mitenkään hirveästi helpompi, mutta kyllä tonne kylmään meneminen on helpottanut siitä ekasta kerrasta. Tässä ei ole ollut niinku mitään. Kylmään veteen meneminen aiheuttaa välittömän stressireaktion. Avannossa verisuonet supistuu, verenpaine nousee ja hengitys salpaantuu. Kun verisuonet supistuu,
Veri ohjaantuu muun muassa sisäelimiin ja saattaa aiheuttaa kovaa kylmyyttä raajoissa. Jep. Tässä on mun uusi kaveri. Häh? Eiköhän nyt rupee riittää tää toiminta. Ai. Se oli mukava pikku sunnuntai-uinti. Tänään ei oo sunnuntai. Hyvää huomenta. Kattokaa tätä. Täällä on melkein 20 astetta pakkasta, aurinko nousee. Tänään on päivä 8, mun ei edes pitänyt tulla, mutta täällä on niin upea sää. Ja mä just heräsin ja mä ajattelin, että nyt mennään vielä kerran. Siellä se odottaa. Ja jälleen sama kaava. Tänään on huomattavasti kylmempi sää kuin vielä eilen. Oh, 2 minuuttia. Kahdeksan päivää takana ja kasvatin mun aikaa tuolla meressä suunnilleen 300% siitä ekasta päivästä kun mä kävin. Se on tosi iso luku ja olisin oikeastaan nytkin voinut olla pidempään, mutta ehkä se missä toi rupeaa tuntuu aika ikävältä jossain vaiheessa on haaro välissä. Ja se on ehkä semmonen, että varsinkin kun ei pääse saunaan, mä oon siis joka kerta mennyt kylmään ilman saunaa, niin se on ehkä semmonen, mikä tulee niinku ekana. Kaikki lähti tästä kirjasta. Mä oon lukenut sen ihan kohta kokonaan. Jos tykkäsit tästä videosta, niin ota ihmeessä kanava tilaukseen. Viimeisen viikon aikana on ollut mielenkiintoista testata oman kehon kylmänsietokykyä ja sitä kuinka nopeasti se kehittyy. Vain pienessä ajassa on mahdollista kasvattaa omaa kylmyyden kynnystä melko paljonkin. Ehkä tätä pitäisi jatkaa vielä pidempäänkin. Tehdä uusi video vaikka kuukauden päästä. Ja kommentoi alle mitä mieltä oot itse tästä aiheesta. Mut kiitos katselusta, jos tykkäsit videosta, ota ihmeessä kanava tilaukseen ja nähdään sitten ensi kerralla. Moikka!